lähdin Helsingistä puolen yön maissa. Roskiksesta löytyi tällainen hieno peitto. Ja sitten kun kallakka siinä yöllä alkoi laiskottaa. Ja mä oon aina mennyt tällaisen komean tammen ohi tuolta tien puolelta. Mä pysähdyin tänne alle. Tuolta näkyy tähdet oksien lomasta. Kääryydyin vaan tähän ja aamulla sitten vasta tajusin kokeilla, että tässä vetoketjukin toimii. Sitten vasta otin kengät pois. Ja oon laiskotellut tässä, miettinyt ankarasti. Tuloksekkaastikin varmaan. Aurinko on jo korkealla. Oli ihan pilvetöntä, nyt alkaa olla vähän pilviäkin tuolla. Kohta voi lähteä sitten vispaamaan tällä. Repun tyhjät, siis takalaukkujen tyhjät tilat on täynnä löydetty muonaa taas. Et ei oo mitään kiirettä. Sikäli hurjan helppoa, kun on ihan ei mitään vesisadetta tai tuultakaan paljon. Tää nimittäin on, ei oo helposti kuin hyvää tavaraa tämä. Menen varmaan jonnekin aamukahville vaikka.